No niin, nyt on semmoinen tilanne, että Agartzin kepujahan on juotu mielestäni joihin kaikki, mutta jostain syystä tästä Warrior tupla neipasta ei nyt oo videota laisinkaan. 75 ibua, 8 prossaa ja 4,40. Eli aika voimakas. Värikin on mainittu 13,5 EBC, ei mitään hajua, mitä se tarkoittaa. Tämmöstä. No tommonen neipainen, oikein mehuisa väri. Nyt aivastuttaa jopa. Tosi keltainen. Semmoinen hyvä aromi. Oikein humalainen, mutta myös mehuisa. Aika hapan virkistävä. Ei nyt mihinkään saureihin mennä kuitenkaan niin kuin maan puolesta. Tosi kiva neipa. Oikein hyvää. Kyllä. Tää menisi niin kuin useamminkin jo liian erikoinen tämmöiseen peruskäyttöön. Toki vähän vahva ja aromikas, mutta niin kuin semmoinen perusneipa oikein hyvä, tai tupla neipa tuossa kai luki. 5/5.